Maaleja Inter! Niin Tatu, ensimmäinen veikkausliigapeli takana. No. Missä kohtaa sä saat tietää, että tänään paan kentällä? Periaatteessa tänään, aamulla. No, tuliko perhosia maha? Vähän sen kyllä tuli. Mulla ei ruuka niinku jännittää nämä jutut, mutta tänään kyllä jännitti vähän sen. Mutta sulla on nyt tosi vahva peli oli ja sitten joutuis vaihtamaan laitaa. Kumpi laita sulla on se sun ykköslaita, jos sä itse sanot? Tosi vaikea sanoa nyt oikeasti, kun on ollut pitkään poissa, että ennen kuin mä loukkaantuin, niin pelasin tosi paljon vasemmalla puolella. Mutta kyllä se niinku, kun mä oon oikein jalkainen, että vaikea sanoa, täytyy katsoa nyt tulevaisuudessa, mikä on se paras laita. No minkälaisia maastroja, kun siellä oli kuitenkin ollut niinku Furuholmi ja sitten Ojala oli sun laidassakin, pelasit paljon Ojalan kanssa yhteen, niin minkä sieltä oli pelata sitten? Tosi helppoa, se auttaa kun on kokenut pelaaja siellä ja niinku sellainen pelaaja kuin Ojala ja Furu ja näin, että ne auttaa hirveästi kentällä ja puhuu niin paljon ja nuorelle äijälle me tarkoittaa, niinku, se on tärkeää, että on sellaisia pelejä, jotka auttaa koko ajan kentällä. No miten nyt sä nyt, kun oot todennut, minkälaiset veikkausliigat oikeasti on, niin miten sä laitat verrattuna Ruotsin sarjoihin ja muihin? No kyllä täällä on korkea taso, että mä oon pelannut ykköstä Ruotsissa, että tää on selkeästi kovempi taso ja niinku, nytkin mulla oli eka peli pitkästä aikaa, että niinku, mut tuntui tosi hyvältä ja niinku, mun mielestä mä oon valmis tähän ja toivottavasti tulevan enemmän ja enemmän peliaikaa ja näyttää paremmalta ja paremmalta joka peliltä. Tänään mentiin puolustuksen kautta tähän otteluun, että näin sanoisi Fabio ja valmentaja. Mutta entä sitten kun lähdetään hyökkäämään, niin kuinka me sitten voitetaan matseja? Niin, se on, täytyy nähdä, että tänään kun tuli kuitenkin kolme maalia sinne ja kyllä meillä on vielä niin kuin, aina pitää parantua ja mä uskon, että tulee enemmän tällaisia voittoja. Okei, okay, mitä tsemiä vaan seuraaviin peleihin. Kiitos. Mamma, maaleja Inter!